Pekingin perinteisen hiihtotavan 15 kilometrin kilpailussa uransa kolmannen olympiakultamitalin. 30 kilometrin yhdistelmäkilpailusta Niskanen saavutti pronssia ja täydensi värisuoransa parisprintissä Joni Mäen kanssa hopeamitalilla. Hiihtäjä legenda Veikko Hakulisen kanssa jaetulle ykkössijalle vuoden urheilijapalkintojen määrässä. Sekä Niskasella että Hakulisella on nyt 4 valintaa vuoden urheilijaksi. Kiitoksia. Joku voisi todeta, että taas tuo Niskanen. Mulle oli kuitenkin aika pitkä aika 4 vuotta edellisestä ja urheilu ei joka kausi tuo niitä olympiakultia eikä onnistumisia, niin tähän välille on mahtunut paljon kaikenlaista.